No niin, hyvää iltaa täältä Kanadan perämettistä. Jatketaan mihin eilen jäätiin, eli tehdään nyt se puukeikka loppuu, joka aukasta ja mennä sen talliin tuohon periaatteessa. Pitäisi aukasta ainakin, katsotaan nyt kohta. Meillä jäi niinku yksi puukorma viemättä nyt vielä äkkiä, niin tuon mukaan sitten en oo, sit ei nouko tuo. Nyt meni summerkaari jo. Mutta siis veliko tuonne. Valot päälle. Minä puhuin viime jakson loppu, että kesäauto saattaa tulla, mutta eihän siihen mitään päivitystä ole tullut. Mä oon jotenkin kahtunut väärin tiimistä. Eli meni sitten se pieleen, ei tule kesäautoa nyt. Minkäs teet, mutta eipä se haittaa. Täällä on toinen tukki. No mä oon niitä, mitkä tippu kyyvistä eilen. Ei tässä näköjään enempää sitten oo. Eli mennään seuraavalle, eli tänne päin. Täällä on kaksi tukkia. Vittu kun en muista riittääkö nuo. Ei nyt välttämättä se veli edes oo kotona ennen kuin tuolla ilta. Se äijä nukkuu huve aikaa ja... no pitää nyt yksi puu kaata, kuitenkin se pitää puita viiä. Eikö tuollahan muuten on puu. Otetaan täältä. Niitä pitäisi potutkin tossa nostaa pellosta, kun aamu koittaa. Tekemistä taas riittää. Joku sitten aloittaa tälleen toisinpäin nämä. Mutta ennen kuin tälleen päin menee. Kovin hyvin. Pitemmät sitten kimpoo pois tuosta kyyvistä. Mutta joo. Jatketaan matkaa sitten. Tämä on vähän kyllä väärä reitti meikäläisellä, hups. Niin tänne päin mennä. Täälläkin on kaatunut puu, oho. Elää tipu perhana sitä. No voi! Voi melatoniini sentään nyt. Sinne lenti. Nyt älä lähde mihinkään siitä. Mä aloin se autotalli tuossa valmiina. Tai ainakin saa se homma nyt aluilleen. Mitä meillä on taas mennyt puoli tankkia tästä lavaatusta polttoainetta? Ei se vittu, se tippu taas. Anteeksi kiroilu, mutta se tippu taas kyyvistä. Voi! Voi. Kyllä nyt koetellaan tällä puukkoa. Eikä se varmaan nyt täällä kotonakkaan se jätkä enää. No eihän se oo. Mistä arvasi? En mä varmaan tarvii sitä mihinkään. Ah, täällä oli yksi puu, okei, okay, hyvä. Eikö on se tuolla? En mä nähnyt mitään sitten itse. Sokkeelle paikka. Noniin. Mitä? Ei nyt tämä voi olla tyhjäkään, mä oon kyllä laittanut kiinni, se oli punaisella. Miksi tämä tyhjenee nämä laitteet itsestään? Helvettiin. Nyt oikeasti ärsyttää tuo. Miksi se tyhjenee? Se oli selvästi, että se oli punaisella tuo. Tää eilen käytettiin tosi vähän. Niin täällä on tankki olevina taas tyhjä. Että terve. Ja niinku tyhjenee tuo tankki itsestään, vaikka mä en sitä käytä. Ja se on niinku kiinni. No, minkäs teet? No paska, mikä paska näköjään tuo on. Tai sit se just loppu, kun laitettiin se kiinni. Se on se mahdollista myös, mutta onko huono tuuri käynyt sitten kyllä siinä. Onko tässä viimeisen puu? Kaksi puuttu, niin oliko täällä oli se yksi tukki? No. Se on viime, oli täällä yksi kiho. Siinä. Thanks you little brother. Aloittaa huomenna, no niin. Miksei tänä iltana aloiteta sitä? Ja siitä tuo puu. Nyt pitäisi toista siirtää joskus sitten tuohon, tarko jaksaa. Mutta ei oo aika mennä nyt nukkumaan oikein, se on hätää. Energiapalkki on kohta ihan täynnä, niin me kuollaan muuta. Ja nyt pitäis muutenkin... Tää tosta toko niinku meen tuo lähimehtä kaataa tosta nurin johonkin jaksoon. Ja samalla niinku istuttaa sitten uusia puita siihen samalla. Vähän niinku silleen niinku... Kun tiedätte, että tuolle velille ei voi myyvä päivässä kuin muutaman puun, mutta
Oisiko vörtti sille osana valmiina? Mä kuitenkin mäkin joka jakso käyn kylällä. Tai menin tuolla käymään veljellä, niin... Oisiko tosi hyvä saas... antaa aina puita viettyä. Koska tuli kommenttia sitä kannabisjointti... Paketissa oli minä 65 vai 50 dollaria paketti vaan. Eli se on ihan käytännössä nolla. Plus siirappi on ihan perseistä, niin... Mä täällä onkin tämäkin päällä. Niin tilanne on se, että... Meillä ei oikeastaan mitään rahan tienauskeinoa on muuta kuin puu. Puukeikka on se paras tällä hetkellä. Per päivä tyyli. Vähimmällä pääsee, kun... Sä oot tavallaan muiden ohessa saa ne puut viettyä aina. Mut katsotaan, onko sitten pihalla tuo autotalli. Onko se veli täällä? Onhan se tehnyt perhana. Kato! Oho! Äijä aloittanut oikeasti ihan kunnolla. Kello on 9, niin täällä on niinku... Seinät on laitettu pystyyn. Oho! Tietenkin pitää puuttua katto ja muutenkin nuo vahvikkeet seinät loput tuolta, mutta aika kovaa. Hyvin aloittanut. On tyytyväinen oikeasti veliä. Tosi hyvin tehty. Mä olin vähän silleen valmistautunut, että se on niin kokonaan valmis, mutta ei näköjään ollut. Sitten perunoitte keräys. Okei, tuon niinku 94 pottua, joo. Sitten... No mitä laittaa? Eikö mitään? Eikö mä saanut niinku 4? Ei näköjään. Tätäkö ei voi laajentaa tätä perunafarmia? Kannabiksi otti sanon, annan tuon yhden niinku lisää, sitten kun farmas sen pois. Jaa. No minkäs teet? Tämä pitää kastella, että kasvaa. No ja sitten kastella myös nuo potut. Nyt on muuten suorittava myös äitille, koska kohta me opitaan niinku tekemään sitä ruokaa. Onko tämä puhelu, en tiiä, vai pitääkö olla täynnä? Selvii myöhemmin. Jason! Ei ole aikaa, mutta rakastanut. Kiitoksia, kiitoksia. Nolla kurz, cheese in the... French fries, okei. Okay. Eli vissi nyt niin miten se menee, niin äiti antaa mulle se frying basketin tähän. Niin sitten mä pääsen tekemään noita tavallaan ranskalaisia. Ollaan Kanadassa. Ranskankielisessä alueella nyt tehdään sitten ranskalaisia. Aika karu homma. Niin kohta laitetaan tänne jotain karhurautoja pitkin. Ja joutuu joku parikaadi. Auto ajoi niin kaapattaa ranskalainen kyyvistä ja pistetään siivuksi. Noin. Huumoria, huumoria, mutta joo. Ruokaa siitä, noin. No nyt sitten... Tavallaan meidän pitäisi ottaa puita niin kokoisesti kaatamaan kunnolla tästä. Täällä kyllä on aika paljon näitä... Miksi siellä on kaatunut tämmönen? Okei. Okay. Onko myrsky kaatanut tuohon taimen perhään? Mä en tiedä mihin mä kippaan, mä oon varmaan tähän... Kerättää nuo kaikki. Ja varmaan tuossa ihan kohta kaadettaankin puormehtää samalla. Miksei nyt, nyt tekisi sitä, kun tässä on aikaa. Siirappi nyt tehdä, se ei kiinnosta, kun se on niin tunkkainen homma. Se opetellaan sitten kunnolla vasta myöhemmin. Mutta nyt tarkoitus saada sitä niinku rahaa, tai niinku se rahan tavallaan lähde pitäisi saada kuntoon. Joka jakso mä saan joku 300 dollaria, se on aika kovaa sit se vaikka kuukauden päästä, kun tää vielä pelataan, tai pari viikon päästä mennään hirmurahaa summa tuolla valmiina. Miettikääpä sitä. On nyt tavallaan semmonen niinku säännöllinen palkka tavallaan tässä pelissä, se on tuon saatava kuntoon. Varmaan tuo talli on sitten valmis huomenna, veikkaisin, tai yli huomenna. Miten tää taas kaatunut puu? Mitä? Eikö ne oikeesti pysy pystyssä nuo taimet? Onko mä sitä ihan tämä save alussa noita katkunut miten sattuu? Huvikseen sitten, en tii. Niitä on 2 tai 3, oho. 4 oli okei. Okay. Eli raha on tässä valmiina kunnolla. Nyt tuosta voisi niinku noitakin mapleja kaattaa, eli vaahteroita.
En mä kuitenkaan sitä tehasta nyt tuolta saa tänne mitenkään, niin... Tuossa nuo pihalla nuo on kyllä... Ne on niinku polttopuuks. Sitten vähän haluaa kunnolla rahaa, niin vie tuolta vaahteruta pois. Ei nyt tämäkään huono tämä mänty on kyllä. Tätä on niin tavallaan helppo viiä tuonne, kun puhun kaata, niin se on muutama halko vaan tai tommonen tukki. Muistin mukaan koivun tai tuon vaahteran kautta tulee paljon enemmän niitä paloja sitä. Tietenkin enemmän rahaakin tulee sitten kyllä joo. Nyt on valmis ensimmäinen urakka. Sitten lähdetään hakemaan sahaa täältä. Tuokin koivu joutaa helvettiin tuosta pyörimästä. Täällähän se saha on maassa vaan. Elikkä sitten tämäkin lähtee. Noin. Tämä lähtee pois. Nyt niinku näette mitä paljon tuli jotain paloja. Nämä palat varmaan saisi niinku laitettua sille sivuuttaa oikeesti kyyttiin. No on sen verran pieniä. Sitten koivu lähtee. Tämä on ihan tämmönen kusinen kuollut koivu. Tämä kaadettaa heti pois. Noin. Nämä nyt viian tonne taas valmiiksi. Nyt kun taas miettii, niin... Aika helppoa tämä puuhakku kyllä on. Nuo vaan syyttää sinne puukoneeseen, sitä automaattisesti menee sinne pinkkaan saadaan rahat. Mitä nyt tarvitaan? Suurin piirtein olisikin vaan saada joku 10 tonni tässä pari viikon aikana. Tietää sitä, että joka jaksoa pitäisi vielä niinku tavallaan noita halkoja sitten. Nyt teki tässä varmaan voidaan kohta viiä vielä halkoja. Uusi päivä. Jos ei se on kotona. Tai eihän se tarvi olla kotona, kun niitä vie välttämättä. Vai pitiikö? En muista. Ei oo mitään muistikuvia. Mutta ensi jaksosta mennään vasta kylälle. Tänne ei mennä kylälle. Ei tarvii mennä. Tänne on tämmönen työjakso taas. Hitto, kun tää voi enempää kantaa kuin yhden. Olis kiva, kun näitä pikkusen vois ottaa vaikka kaksi. No joo, tästäkin vissiin saadaan kaksi kun halkkoa. Saman hintainen vaikka vertaa tähän. Paksumpaa. Se on ihan hyvää. Tässä sahaa käyttöön. Tässä olisi niinku tämä syvä oja kyllä. Tuossa on tavallaan sitten pääsee ajamaan kyllä autolla. Joo, tämä komehta kaadettaa helvettiin tästä nyt. Nämä tulee sitten varmaan viemään aina autolla pois tästä. Näitä on tuoda tonne kantaa ehkä tonne pihalle. On niin iso homma sitten. Oho! Joku lenti tonne taivaan, tuli joku risu. Noin. Kaadetaan tahalleen tuonne suuntaan. Nyt oli iso puu tuo. Tässä on vielä 4 näitä. Mitä nyt näidenkin arvo olisi, kun mä kaikki vie yhteensä sitten, niin varmaan lähemmäksi 2 000 saa rahaa näissäkin puissa. Mutta näiden vientihän menee sitten oikeasti monta jaksoa, kun näyttäisi varmaan 100 kohta näitä puita ihan oikeasti. Näitä vie monta sitä jaksoa. Joo. Joo, terve! Milläkään tässä on yksi kaadettava. Tulee kun kusin ja koivun, mutta se koivun saa jäädä tuohon. Tämä on viimeinen, mikä kaadettaa tähän. Noi. Siinä on muuten tuon mukaan, ei sitten meri vienuta tuonne selälle asti. Tulee tuo nousuvesi, niin vie kaikki nuo puut tuosta pois. Olisi aika läppä kyllä. Nyt on sitten kahvitauko. No niin, otettu hörppy kahvi ja nyt sitten lähdetään nyt testaamaan. Mä heitän tämän auto tuonne alas nyt ihan ekaaks. Nyt laitetaan sitten teoriatestiin. Eli laitetaan nyt vaakatasoon nuo puut tuohon.
Ihan vaan jotain nyt vaahteroa tältä pieniä. Joo, näyttää tosi hyvälle. Joo, hyvä. Tämä on vähän liian pitkä, mutta se voi laittaa tuohon eteen. Noin, hyvä. En näitäkään tähän paljon mahut tällä tavalla. Eikä nyt lähde valumaan. No miksi ne valuu taas nuo puut? Ei hittoo. Mä innoitan, kun jätät mäkkä, niin miten ne voiko tuommoiset painavat puut valuu alaspäin? En ymmärrä yhtään. Lähettävä viemään ennen kuin mä sortuu tämän komeen pinoon tähän. Minnekä hittoo se, etteikö se kone tilaa se yhden halo? Joo, lähettää viemään nuo. Varmaan puolet lentää kyyvistä taas. Tästä on mönkiäkin tavallaan siirtänytkin pois. Mä en oikeastaan tuon mönkiä tarvii mihinkään. Meillä nyt taisi tippua pari puuta jo kyyvistä. Nyt tähänkin mennessä pemaarikki on ihan turha vielä, koska tässä on niin paljon ollut töitä kuin tehtävänä. Mutta ihan se nyt lähiaikoina mennään sen yöajoihin sitten malttakin ottaa. Otetaan pemaari yöllä kylälle ja siellä ajetaan sitten joku ralli tai yöajo. Se on tulossa kyllä. Mä oon säästänyt tahalleen sitä vähän myöhemmäksi. Ja vaadiko summan, kai se olisi lauantai. Ai miksi toi on kylällä? Tanssilla vaan sun muutaman sen tyylinen tai talsi. Onko se taas kotona täynnä? Onhan se. Nyt pitää sitten tuo halkomaan konekin nostaa tosta. Siirtää pois. Toivon mukaan se nyt riittäisi tuohon. Onhan se hyvä. Tähän nuo. Kukkapenkkejä taittaa on. Joo, terve. Second floor. Tää helvettiä. Se mitä toista kerrosta kyllä ollut. Nyt elää puhu paskaa, muten nyt. No ei se mitään. Ei se veli yrittää pikkuveliä huijata. Nyt on vaikea kyllä pakittaa, kun mennään yhtään, kun se suorassa se meidän kokoneet tuolle. Ei tarvii suorassa ollakaan. Okei, vaikeeta on. Ei, lähti taas. No, otetaan nuo puut helvettiin, se tulee yhtään mitään muuten, kun mä en näe. No, eiköhän nuo riitä. Nyt pitää saada ihan suoraan siihen, niin kun, että se molemmat sitten haluat laittaa tuonne. Tuonne, eikä tarvitse toista nostaa sitten. Olisikohan se siinä? Eihän se oo. Miten mä annetaan liian vaijaaksi tuon? Mä en ymmärrä. Nyt on pakko olla 5/5. Kyllä. Eikä se oo nyt jäänyt oikeesti päälle se kone sitten. Jäihän se. Voi paskaa. Nyt se oikeesti jäi päälle. Se oli tuo... Voi vitsi. Onneksi tässä on vähän bensaa. Vielä jäi 10% tuli omaa mukaan nyt oikeesti tuo tietenkin. Mutta se jakso alussa oli kyllä musta kiinnittu, että silloin ihmettelin, että mitä on tapahtunut. Noniin. 16 dollaria tuli siitä. 32 yhteensä jo. Noin 48. Nyt on heille porahaa tämä. Nyt tämä meidän homma on taas automatisoitu. Vaan tänne tuumata halkoja. Ensi jakso kyllä heittää kylälle niin. Tänne tuuva halkoja täys. Lastillinen. Ilmanen pari sataa dollaria rahaa, ja vaikka tullaan takaisin, niin voidaan niin vielä uudestaankin pari halkoisia aikaa tai jaksaa.
jos nyt miettii, nyt on 150, niin ihan just on tämä niinku nyt tyyliin siirappi niinku pöntön verran rahaa nyt tässä tyyliin. Ilman niinku mitään vaivaa. Tai nyt tässä meni nyt enemmän vaivaa, kun ei siirtää tuo kone tuohon ja kaataa ne puut, mutta ensi jakso onkin helppo sitten homma tuo. Nyt tää tästä seivaamaan peli, tämä jakso alkaa olla tässä. Saatiin talli aluilleen. Se on mukaan, se on valmis kohta. Tämä oli tämmönen työjakso. Laitettiin nyt hommatiikot tavallaan rullaamaan raiteille. Ensi jakso on kylällä käynti. Ehkä katsotaan siirappitehasta kuntoon tai tehdään taas töitä. Mutta nyt niin kuin tässä näette, että ei se mitään second flooria kyllä tietääkseni näy. Yksi tyhjä tila, mutta ei se mitään. Peli huijaa, mikä kerkee. Joo. Mutta kiitoksia katsojille. Hyvää helmikuuta kaikille. Kohta on hiihtolomat kaikilla. Palaamme huomenna asiaan taas. Laittakehän tykkäystä ja näin, se on hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaikka, leipä ei odota.